Tuoreimmat uutiset. Tuoreimmat uutiset, siunatut ihmiset. Keniasta täysin rampa. Shadrach, täysin rampa. Eilen kun Herra kaikkivaltias Jumala, me julistimme Jeesuksen ja kaikki sen veren siunatut ihmiset. Nämä ovat monumentaalisia sanoja, itse Jahven sanoja. Eilen tuo julistus siunatut ihmiset tehtiin tuoreimmat uutiset siunatut ihmiset. Tuoreimmat uutiset. Rampa on kävellyt. Täysin rampa. Shadrach. Syntynyt täysin rampana. Sairaalat luovuttivat. Lääkärit luovuttivat, kaikki luovuttivat hänen suhteensa. Lääketiedon luovutti. Sairaalat luovuttivat. Kaikki luovuttivat hänen suhteensa. Maailma luovutti. Yhteisö luovutti. Ja sitten ihan kaikki sen Jeesuksen veren julistuksen kautta, kun julistin ikuisen Jeesuksen veren siunatut ihmiset eilen, niin Shadrach, Kipkoech, Keniasta täysin rampa. Kun näet sen, se murtaa sydämesi. Hän vetää itseään siellä maaperässä. Ikuisesti maaperässä. Sitten yhden Jeesuksen ikuisen veren julistuksen kautta. Siunatut ihmiset. Shadrach, Kipkoech. Buretista. Nousi ylös. Ja alkoi kävellä. Siunatut ihmiset. Rampaan kävellyt. Jeesuksen veri virtaa. Siunatut ihmiset. Jahven megaprofeetat ovat tulleet ennallistamaan ikuisen Jeesuksen veren valtavassa voimassa ja auktoriteetissa tälle sukupolvelle kertoen, että Messias on tulossa, että kaikkien täytyy nyt valmistautua Messian tuloon. Siunatut ihmiset, tuoreimmat uutiset, täysin rampa Keniassa on noussut ylös kävelemään yhden Jeesuksen iankaikkisen veren julistuksen kautta. Ja Jahven profeetat olivat Nairobissa. Mutta he julistivat sen voiman, auktoriteetin Jeesuksen ikuisessa veressä. Rampaan kävellyt. Jeesus. Väkevää. Me oltiin oikeassa. Meidän Jumala, profeettojen Jumala, Jehova, on nostanut ylös ramman. Ja nyt rampa, hän kävelee. Number one,
Tuoreimmat uutiset. Tuoreimmat uutiset. Siunatut ihmiset. Tuoreimmat uutiset. Täysin rampa on noussut ylös ikuisen Jeesuksen veren voiman kautta. Auktoriteetin, joka on Jeesuksen ikuisessa veressä. Rampaan kävellyt, tuoreimmat uutiset, tuoreimmat uutiset. Keniassa Jeesuksen veri on nostanut täysin ramman. Tuoreimmat uutiset. Maan asukkaille. Tuoreimmat uutiset. Maan asukkaille. Herra Jeesus, Jeesuksen voima, Jeesuksen veri, Jeesuksen auktoriteetti on nostanut täysin ramman. Herran, he ovat nostaneet toisen ramman Keniasta. Tuoreimmat uutiset. Täysin rampa. Syntynyt täysin rampana. Ei ole koskaan kävellyt. Lääketiede ei pystynyt auttamaan. Sairaalat eivät pystyneet auttamaan. Lääkärit eivät pystyneet auttamaan. Erikoislääkärit eivät pystyneet auttamaan. Kirurgit eivät pystyneet auttamaan. Hän on noussut ylös ja kävellyt tänään. Herran megaprofeettojen julistuksen kautta, Jumalan pilven profeettojen julistuksen kautta, Jahven profeettojen, hallelujaa, tuoreimmat uutiset, tuoreimmat uutiset. Nämä ovat tuoreimmat uutiset. Siunatut ihmiset, täysin rampa, täysin rampa, veti itseään maassa. On noussut ylös ja alkanut kävellä yhden käskyn kautta. Tuoreimmat uutiset. Maan asukkaille. Tuoreimmat uutiset. Herran megaprofeetat, jotka luvattiin Malakian kirjassa. He ovat jo maailmassa. Tuoreimmat uutiset. Tosi pelottavaa. He ovat nostaneet ramman maasta. Jeesuksen verenvoima. He ovat tulleet taistelemaan Jeesuksen puolesta. He ovat tulleet ennallistamaan Jeesuksen veren ja ristin auktoriteetin ja tuomaan seurakunnalle takaisin auktoriteetin ja kunnian. Tuoreimmat uutiset. Täysin rampa. Nousut ylös. Hallelujaa. Tuoreimmat uutiset. Nämä ovat tuoreimmat uutiset. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Modernina aikakautena. Jeesuksen veri. Veren voima. Ristin voima. Tuoreimmat uutiset. Tuoreimmat uutiset. Herran pyhimmät Jahven profeetat, Israelin profeetat, Hashemin pyhimmät profeetat, he ovat tehneet sen jälleen, he ovat nostaneet ramman, täysin ramman, tuoreimmat uutiset.
Siunatut tutti ihmiset. Veren voima. Auktoriteetti veressä. Ristin voima. Tuoreimmat uutiset. Maanjäristysten hirvittävät profeetat. Tsunamin, covidin, Hashemin hirvittävät profeetat. Tuomion profeetat. Jumalan karitsan vihan kantajat. He ovat nostaneet täysin ramman. Tuoreimmat uutiset. Täysin rampa on nostettu maasta yhden Malakian kirjan profeettojen julistuksen kautta. Tuoreimmat uutiset. Tuoreimmat uutiset. Tiellä Etelä-Koreaan. Voitte kuvitella, kuinka massiivista Etelä-Korean herätys tulee olemaan. Tuoreimmat uutiset. Rampa, täysin rampa, on noussut ylös. Tuoreimmat uutiset. Veri, karitsan veri, voima ja auktoriteetti Herran voitelussa hänen palvelijoidensa yllä. Tuoreimmat uutiset. Messias on tulossa. Kaikkien täytyy tehdä parannus. Kaikkien täytyy olla pyhät. Tuoreimmat uutiset. Täysin rampa. On noussut ylös. Syntynyt täysin rampana. Vain maassa, maaperässä. Hänellä ei ollut mitään välineitä. Ei kävelylaitteita. Ei lääkkeet auttaneet. Mutta kun Herran profeetat julistivat, että Jahve on puhunut heidän kanssaan. Hän todisti sen keskustelun totisesti, puhui Herran kanssa eilen. He ovat tulleet kirkkaudesta. Kyllä totisesti olen antanut heille elämänpuulehdet. Mikä shokki, mikä ihme. Palvelen elämänpuun lehtien kanssa ikuisuudesta, yhdistyen täysin ikuisuuteen. Tuoreimmat uutiset. Shadrach, Kipkoet, syntynyt täysin rampana. Ei sairaala, ei lääkäri, ei kirurgi, ei mikään laite, ei rokote, ei tabletti. Pystynyt nostamaan häntä maasta, mutta kun Jahven megaprofeetat Herran valtavassa voitelussa julistivat Jeesuksen ikuisen veren. Hän nousi ylös! Hän kävelee nyt! Nyt hän kävelee! Tuoreimmat uutiset! Rampaan kävellyt! A cripple has walked.
Rampa on kävellyt, herätys on tullut, kirkkaus on tullut, rampa on kävellyt, Jeesus, rampa on kävellyt. Tuoreimmat uutiset, siunatut ihmiset, täysin rampa, syntynyt täysin rampana. Ihme on tapahtunut. Tuoreimmat uutiset. Herran vierailu on tapahtunut. Täysin rampa. Se päihitti lääketieteen. Julistus tehtiin Nairobista. Ja monien satojen kilometrien päässä se voima, voitelu Herran megaprofeetoissa. Jeesuksen ja kaikki sen veren julistuksen kautta